Näin teet kiljua. Ja aineksena tarvitset hiivaa ja sokeria. Hiivaa ei tarvitse muuta kuin 1 pussia ja sokeria sen verran kun maistuu. Ja lisäaineksena tarvitset lämmintä vettä ja mehua. Ja kossua. Anna reilusti. Sitten sekoitamme hiivan ja sokerin mehuliuokseen. Älä tee tätä kotoa. Nee. Ja sekoita liuos. Sitten pistämme tiiviisti kannen kiinni, jossa on ilmareikiä. Ilmareikiä ei saa olla liikaa, jottei paine pääse purkautumaan.